Oikein mahtavaa päivää vaan kaikille ja tervetuloa nyt katsomaan uutta Suzuki PV-projektivideota. Tällä kertaa olisi tarkoitus maalata vanteet ja lyödä sen jälkeen kasaan. Eli tervetuloa taas jälleen kerran Juice Racing Karakelle. Täytyy videon alkuun todeta, että kyllä tänne alkaa pikkuhiljaa näitä romuja kerääntymään, mutta hei, ei anneta se haitata. Tällä kertaa olisi videon aiheena Suzuki PV:n projektin jatkaminen, ja tällä kertaa olisi tarkoituksena laittaa vanteet ihan tip-top kuntoon. Eli meillä on koulussa semmonen puhalluskaappi, missä saa puhallettua osia puhtaaksi. Tässä kohtapuoli näette varmaan vähän videota. Eli näissä on ollut aika paljon ruostetta ja muuta kaikkea likaa, niin nyt ne on niinku puhtaita. Eli mä oon justiinsa rasvanpoistajalla ja rätillä hinkannut nää puhtaaksi. Eli tuota, kyllä siihen nyt maali tarttuu. Kyllä nämä vanhalautaisetkin on aika elämää nähnyt, nämä on niin vanhat, eli kyllä täällä on aika muista kulumaa ja jälkeä, mutta eli nämä kaikki on puhallettu siellä koulun kaapissa, ja nyt seuraavaksi tulee siitä sitten vähän lyhyttä pätkää. Nyt oltaisiin täällä koululla vähän puhaltamassa näitä PV-vannelautaisia puhtaaksi, eli täällä on tämmönen puhalluskaappi. Mä en ole ihan varma, mitä toi, onko toi nyt niinku lasikuula, metallihilpettä tai jotain tommoista, mutta kyllä sillä ihan hyvin lähtee. Eli tässä on nyt vielä vanhaa maalia. Täällä on sitten näitä puhtaaksi puhallettuja, eli siitä aika paljon lähtee ruostettakin pois. Eli noi on niinku valmiina jo maalaukseen. Noi on kaikki putsattu. Eli vielä on noin kaksi vannelautasta ja sitten toi yksi napa tuolta. Niin sitten on niinku kaikki nämä vanteiden osat puhallettu maalausta varten. Eli kätevästi sain koulussa puhallettua nää, kun tuo ulkona ei enää mökillä oikein voi hiekka puhaltaa, kun tuo ulkona alkaa pikkuhiljaa olee pakkasta. Ja sitten jos ei ole pakkasta, niin sataa vettä, niin se on pieni ongelma. Mutta koululla saan olla sinne hoidettua. Ja nyt olisi tarkoitus alkaa näitä maalaamaan, eli kävin juuri hakemassa kaupasta maalit tätä hommaa varten. Ja niin kuin näkyy, nämä on spray-pullossa, mutta tää ei ole ihan mitä tahansa marketin spray-maalia, vaan tää on just värikoodin mukaan sekoitettua automaalia spray-pulloon. Eli tässä on liikkeen suosittelemaa pohjamaalia, toi on hyvä olla. Sitten täällä on värikoodin mukaan sekoitettu pintamaali ja siihen on vielä sitten lakka. Eli se on hyvä, kun hakee kaikki maalit samasta liikkeestä, niin tietää, että ne on varmasti yhteensopivia. Ja pintamaali on sitten tällaisella koodilla kuin RAL9006 harmaa. Eli tää on aika lähes se PV:n vakioväri, mutta ei ole ihan se oikea värikoodi. Että mä nopeasti yritin netistä selata, mutta heillä ei ollut sitten järjestelmässä sitä koodia, minkä mä netistä löysin, mutta tää nyt on aika lähelle. Eli tarkoitus on mopo vaan käyttöentisöidä, eikä entisöidä. Eli niillä on aika pieni ero. Käytännössähän mopo laitetaan siis alkuperäisen näköiseksi, mutta esimerkiksi tommosella värikoodilla ei ole nyt niin väliä. Mun mielestä riittävän lähelle on tarpeeksi lähelle. Seuraavaksi pitäis vaan sekoitella noin 3 minuuttia nyt tätä pohjamaalia. Sen jälkeen alkaa maalailemaan osia, ja sitten kun pohjamaali on vähän kuivunut, niin sitten lyödään pintamaali päälle. Ja tuota liikkeestä annettiin semmonen ohje, että sitten kun vedetään vielä lakka pintaa, niin se kannattaisi tehdä vasta huomenna, että sitten se vaan ei lähtisi halkeilemaan. Ja yksi vinkkinä yleisesti maalaamiseen liittyen, eli jos sattuu tällainen tallitila olemaan vähän ehkä kylmä, niin kannattaa ainakin väliaikaisesti lainata jostain tällainen kunnollinen sähkölämmitin, niin saa vähän nostettua tästä maalaustilan ympäriltä sitä lämpötilaa, että se maali sitten tarttuisi vähän paremmin ja virtaisi vähän paremmin, että jos täällä ollaan melkein nollan tuntumassa, niin ei se oikein virtaa. Eli sitten kun on noin 3 minuuttia sekoitettu maalia, niin voidaan alkaa maalaamaan, ja ikinä ei oikeastaan voi sekoittaa liikaa, eli mieluiten liian paljon kuin liian vähän. Maalien joukkoon oli myös lyöty vielä tämmönen työohje, missä kerrotaan vähän, että miten kuuluisi maalata. Eli kaikki ruosteet pois, jos on reikiä, ne kitataan. Pohjamaalaus, ruiskutus kertoo 1-2 kappaletta noin 15 minuutin välein. Pintamaalaus on sitten 2-3 ruiskutuskertaa noin 20-60 minuutin välein. Ja lakkaus suoritettava 24 tunnin sisällä maalauksesta. Eli tällaiset lyhyet ohjeet tuli mukaan, eli näillä mennään. Eli sitten vaan täältä varovasti ruuvarilla käännetään pohjamaalipurkki auki ja nyt aletaan sitten maalaamaan. Maalataan mieluummin ohuita kerroksia näin alkuun. Ja aloitetaan näiden vannelautasten maalaaminen täältä niin kuin toiselta puolelta, niin saadaan tännekin uusi maali, että se ei täältä ole ruostumaan sitten. Ja nimenomaan mahdollisimman paljon ohuita kerroksia, eikä paljon paksuja kerroksia, koska sit tulee niitä valumia. Hiljaa hyvä tulee, se kannattaa muistaa aina näissä maalaushommissa. Kiire ei saa olla mihinkään, että muuten jälkikin on sen mukaista. Annetaan noiden osien kuivua, eli niin kuin videolta näkyy, ei ne ole läheskään vielä kokonaan maalin peitossa, mutta annetaan niiden nyt rauhassa kuivua, ettei vaan tuu niitä valumia. Sillä väli voidaan sitten siirtyä näiden muiden osien kippuun, eli tässä on vähän takajarru kilpeä ja on keskiöitä ja tommosta. Eli nyt on kaikki osat aika lailla
maalattu pohjamaaliin. Eli te näitte äsken pätkää, miten mä maalasin sen aika lailla kokonaisuudessaan, mutta sen lisäksi mä vedin vielä yhden kerroksen siihen päälle. Eli niin helposti se hoituu. Ja nyt kun kaikki osat on maalattu, niin sitten vaan laitetaan purkki näin ylös alasin ja spreijataan sitä pari sekuntia, niin saadaan toi suutin tosta puhtaaksi. Eli nyt tää loppumaali, mikä tänne jää, niin se on vielä joku päivä käyttökelpoista, kun suutin ei oo tukossa. Ja tässä olisi nyt sitten pintamaalia. Ja tää on nyt sekoitettu mun väritoiveen mukaan, eli tää on tää RAL 9006. Tää on aika lähelle se Suzuki PV:n alkuperäinen harmaa. Tää ei oo ihan se täysin sama, mutta riittävän hyvä on tarpeeksi hyvä. Tää on ihan oikeeta automaalia, mutta tästä puuttuu vaan se ruiskuelementti, eli tää on laitettu spraypulloon. Ja tää maali maksoi 27€ pullotettuna. Eli aika hintavaa tavaraa, mutta seuraavaksi on tarkoituksena nyt kokeilla, että tekeekö tällaisella yhtään mitään. Eli tätäkin on tullut tässä nyt hyvä tovi sekoitettua ja nyt olisi aika maalata sillä. Katsotaan minkälaista jälkeä tulee. Et odotus on aika kova tämän maalin suhteen, mutta katsotaan miten se nyt käytännössä sit toimii. Eli tämä nyt ei toistaiseksi näytä miltään tämä maali, mutta sitten kun siihen vedetään se lakkapintaan, niin sen jälkeen se on viimeisen päälle täydellistä. Varovasti maalataan kaikki osat niin, että mahdollisimman vähän tulisi valumia. Toistaiseksi ei ole tullut yhtään, kun on niin varovasti tehnyt. Ja katsotaan niin, että ei jätettäisi yhtään pintaa maalaamatta. Eli hommaa tässä on, pitää vähän kieltää pöytää, mutta kyllä ne kaikki osat sitä saa maalattua. Ja annetaan näiden nyt sitten ensimmäisen kerroksen jälkeen jäähtyä taas semmonen 10-15 minuuttia, sit vaan seuraava kerros pintaan. No niin, eli nyt on vähän maalaus edennyt, eli näihin osiin, mitkä on tässä, niin on vedetty noin 3 kerrosta pintamaalia, ja se on aivan riittävä. Voisin sanoa, että toi pinta on aivan täydellinen, ettei ole valumia onneksi yhtään. Täällä tosiaan, täällä kauempana on nyt nää vannelautaset, mä oon antanut ne kuivua. Mä laitoin vannelautasinkin 2 kerrosta pohjamaaliin, 2 kerrosta pintamaaliin, sit mä annoin kuivua, käänsin ne nyt tohon vahvin päälle ympäri, ja nyt on tarkoitus sit ottaa tuota taas pohjamaali esiin ja alkaa noita maalailemaan. Eli rauhassa maalataan nääkin kaikki, et kiire ei oo. Olisiko tähän operaatioon tällä hetkellä mennyt ehkä noin 45 minuuttia ja tulokset on toistaiseksi aika todella lupaavia. Eli käytetään semmonen 20 minuuttia vielä, niin sitten on aika hyvä lopputulos. Semmonen juttu muuten täytyy tähän väliin sanoa, että kyllä täällä aikamoinen löyhkä nyt on tämän maalin takia. Eli kannattaa välillä vähän avaa ovea tai ikkunaa, niin ilma vaihtus. No niin, hyvää huomenta. Nyt on taas uusi päivä ja uudet kujeet. Hommas kävi tosiaan niin, että eilen mä maalailin nää kaikki ja mä lähdin eilen noin 8 aikaan tätä pois ja silloin mä laitoin viimeisen kerroksen ja kello on tänään noin 7.30. Eli noin on ihan hyvin saanut tossa nyt vähän kuivua. Odoteltiin seuraavaan päivään, että jäljestä tulee hyvä ja kattokaas kui herkkua tää on. Eli nyt on sekoiteltu vähän reilu 3 minuuttia lakkaa ja voidaan alkaa lakkailemaan. Ohjeen mukaan pitäisi 2-3 kertaa lakata, et hyvä, että mä luin sen ohjeenkin. Lopputuloksen pitäisi olla aika hyvän näköinen. Toivottavasti ainakin. Lakankaan kannattaa olla varovainen, kun sitähän ei tosiaan näe, kun se on tuollaista kirkasta, eli ettei vaan meni sitten liikaa. Eli jes, nyt oltais tosiaan saatu tästä tää työpöytä siistittyä ja nyt on kaikki osat saatu maalattua, tai siis vanteiden osat saatu maalattua, ja ne on nyt saanut rauhassa kuivua. Eli siellä on tosiaan nyt pari kerrosta pohjamaalia ja pintamaalia on pari kerrosta, ja sit siihen on vielä kirkas lakka päälle, noin 2 kerrosta. Ja tässä valossa saatte varmaan aika hyvän kuvan siitä, että miltä nämä osat näyttää, eli näistä tuli kyllä todella täydellisiä, se täytyy sanoa. Mä oon tuonut tähän nyt vähän muita tarvikkeita, mitä tarvitaan, eli täällä on ihan uusia pultteja, no joo, nää on kilopultteja, mutta ihan hyvin niitä voi käyttää. Eli, ja kävin kanssa hakemaan pari uutta sisärengasta tänne ja renkaaksi on valikoitunut tämmöset duromerkkiset nastarenkaat. Ja ne on nyt jonkin aikaa ollut tossa hyllys, eli ne on aika likaiset niin kuin näkyy, niin sen takia mulla on täällä renkaiden kiilotusainetta. Eli pitäis vetää tosiaan tosta nitriinihanskat käteen ja hinkata renkaat puhtaaksi tuolla aineella, niin sitten ne on taas semmoset ihan uuden näköiset. Mä luulen, että sitten kun mä oon saanut renkaat putsattu, niin mä varmaan kasaan jo toisen vanteesta valmiiksi, mutta mä näytän sitten toisen vanteen vähän yksityiskohtaisemmin, että miten se kasataan. Eli siinä saatatte nähdä nyt tällä hetkellä pienen eron, että mitä toi renkaan kiilotusaine tekee. Eli jes, siinä olisi nyt ensimmäinen vanne kokonaan valmiina, eli mä oon laittanut sen keskiön kiinni ja vannelautaset kiinni. Toi on vähän huonosti vielä kiinni, koska ei ole vielä niitä jarrukenkiä, niin täytyy olla varovainen, että se ei putoo. Täältä se nyt näyttäisi, eli on kyllä hyvän näköinen. Eli etuvanne on nyt valmis. Mä nyt vähän vaan tuossa ihan huvikseen muistelin, että miten se homma hoituu, mutta ihan helppo homma. Eli seuraavaksi mä lyön kameran kiinni telineeseen ja näytän tämän koko prosessin nyt tähän kameralle, että miten tällainen Suzuki PV:n vanne kasataan. Aloitellaan tosiaan vanteen kasailu tästä renkaan puhdistamisesta. Niin kuin varmaan näkyy, tällä on joskus ajeltu ja sitten on laitettu tällaisenä
hyllyyn odottelemaan parempia päiviä, niin tää on aika likainen. Mutta siihen on onneksi ratkaisu, eli tää renkaiden kiilotusaine. Eli sitä täytyisi suuhia tänne kaikkialle. Ihan näin paljon joo, sitä ei saisi pistää, mutta noo. Antaa mennä. Tää on jonkin aikaa ollut mulla hyllystä tavara, mä en tiedä kauan tää säilyy, niin pitää käyttää se nyt tän vuoden puolella pois, koska tää nyt ei todellakaan oo kallista tavaraa. Eli sitten kun tässä on tää putsausaine tässä pinnassa, niin sitten vaan hinkataan rengas puhtaaksi. Tätä on tullut käytettyä muun muassa Chromissa, kun sehän kävi tosiaan Amerikan Car Showssa tossa viime keväänä, niin vanhakki renkaat sai näyttää ihan uusilta, kun tätä ainetta käytti. Eli sitten jos tarkoitus alkaa vaan kasaamaan vannetta, siihen ei tarvitse oikeastaan muita työkaluja kuin ihan vaan tällaisen räikän ja lenkkiavaimen, jotka sopii niihin puutteihin, mitä siihen laitetaan. Ja ulkorenkaan kaveriksi tulee sitten tää sisärengas. Eli tähän on nyt monta tapaa tehdä tää asennus ja mä teen sen yleensä näin, että laittaa ton venttiili vaan tuolta läpi ja sen jälkeen lyö sitten ton sisärenkaan tonne renkaan sisään tai sitä renkaasta läpi ja sitten vaan laittaa ton vannelautasen paikalleen. Eli sit kun vannelautasen saa suunnilleen kohilleen, niin sitten vaan toi sisärengas tonne vanteen sisälle ja sit niin, että se ei jää sinne vannelautasen alle. Oho, nyt se vannelauta lähti sieltä irti näin. Ottaa kattoo, että se ei vaan mene solmuun se sisärengas sinne. Eli nyt täytyy olla varovainen, että tää sisärengas ei vaan jää tänne vannelautasten väliin sit kun lyödään tää toinen tähän päälle. Eli mulla on joskus käynyt niin, että se on jäänyt sinne alle ja sitten itse asiassa se ei ole huomannut, kun vasta sitten kun on irrottanut seuraavan kerran sen vannelautasen. Tällään kun vähän tunnustelee, niin kyllä se huomaa, jos se veinaa se sisärengas jäädä sinne väliin. Ja nyt täytyy sitten seuraavaksi katsoa tarkasti, että miten ne reijät menee. Eli täällä on reikiä, jotka on vähän lähempänä tätä keskustaa ja sitten on vähän noin kauempana olevat. Ja sitten noihin kauempana oleviin laitetaan sitten, otetaan tästä pultti, lyödään se tosta läpi. Sitten otetaan sinne prikka ja sitten tällainen nylok. Eli lukkomutteri, niin ei muuten varmasti sitten aukee. Ja nyt kun siellä on yksi pultti paikalla, niin sitten täytyy vaan etsiä lisää näitä sopivan kokoisia. Laittaa sinne prikat alle, laittaa ne paikalleen, pyöräyttää mutteri kiinni. Ja sitten kun kaikki pultit ja mutterit on paikallaan, niin sitten ne täytyy vaan kiristää ristimuodostelmassa, että vanne kiristyy tasaisesti. Jos joku miettii, että mitä esimerkiksi maksaa tämmönen remppa tähän nyt, että jos haluaa nämä vanteet maalata, niin mulla on maaleihin mennyt nyt semmonen 47 €. Sitten mä sain koulussa puhallettu ne puhtaaksi ja nyt mulla meni, oliko se 8 € kappale nämä sisärenkaat ja sitten noin pultit oli joku 3 €, eli siitä voi laskea. Onneksi renkaat sattuu olemaan jo valmiiksi. Toisaalta maaleistahan jäi vähän yli, että niillä saa sitten takahaarukkaan varmaan maalattua ainakin ja ehkä osa rungosta. Siellä on tosiaan nyt ne kaikki 4 pulttia paikalla ja ne on kiristetty ja seuraavaksi pitäisi lyödä tänne tää keskiö kiinni ja mä en ole ihan varma kummin päin näiden kuulus olla, mutta ainakin mä oon nyt laittanut niin, että täällä on sitten tää venttiili tällä jarrun puolella. En muista, että oliko näissä sitten nämä M8X25 pultit, muistaakseni oli. Eli laitetaan sitten tänne semmoista paikalleen ja ne saattaa ehkä vaatia hieman tuommoista avittamista, että ne menee kunnolla. Eli tällekin puolelle vaan tonne toi prikka ja sitten lukkomutteri paikalleen. Eli sitten vaan kiristetään täältä ristiin nää, kun on saatu kaikki noi pultit ja mutterit paikalleen. Ja noitahan ei tarvitse pitää kiinni, koska nehän tulee sinne keskiössä oleviin hahloihin, vai miskään niitä nyt kutsutaankaan, eli ne hahlot pitää ne paikallaan. Eli tästä vaan kiristellään. Vanteet alkaisi olemaan siinä, eli tuo taustalla näkyy tuo etuvanne, ja tässä on nyt takavanne, ja siihen voi lyödä vielä tuo jarrukilven vähän paikallaan ja katsella, että miltä se näyttäisi. Eli hyvältä näyttää, hyvältä näyttää. Tämä ei ole ehkä ihan niin kiiltävää, mitä mä odotin, että tästä tulisi, mutta kyllä tämä pinta on aika täydellinen, kun miettii, että kattokaa nyt esimerkiksi tätä jarrukilpeä. Tuli muuten nyt just mieleen, kun aloin miettiä, että miten mä täytän nämä renkaat, kun oli tarkoitus ottaa semmonen käsipumppu mukaan, että mä olisin saanut ilmaa renkaisiin, mutta en muistanut ottaa. Ja mullahan on täällä pajalla pieni kompressori, mutta siihen ei ole vielä sitä suutinta, millä saisi ilmaa työnnettyä tänne. Mä luulen, että mä teen niin, että mä nyt otan nämä vanteet pakun kyytiin ja käyn tuossa vierisellä huotsikalla täyttämässä näihin ilmaa. Ja sitten mä tuun takaisin tähän tallille ja voitais vähän esitellä, että kuinka makeet saatiin näistä vanteista. No niin, nyt olisi renkaissa viimein painetta. Laitoin molempiin noin 1.4 baaria, eli se on aika lailla sopiva. Mutta jos täällä talvelle meinaa ajaa, niin ehkä sitä voisi tiputtaa siihen yhden tuntumaan, niin sitten olisi varmasti kunnolla pitoja. Eli tosiaankin tässä ne olisi nyt kaikessa komeudessaan. Täytyy kyllä sanoa, että tuli kyllä aivan mahtavat, ai että. Niin kuin näkyy, laakereita siellä vielä ei ole, eli mä käyn hakemaan sitten ison köntän laakereita laakerikaupasta, niin pääsee vähän edullisemmin, eli en nyt tähän hätään vielä niitä saanut, enkä saanut myöskään jarrukenkiä ostettua, mutta ne hoidetaan sitten yhtenä könttänä, kun lyön tilauksen sisään. Eli tässä on nyt etujarrun jarrukilpi, jota on tullut aika paljon esiteltyä tässä, mutta kattokaa nyt, siis morjes, kun on hyvän näköinen.
Ei tämä ole mikään kauhean kiiltävä, mutta kyllä tämä on niinku hieno. Tämä näyttää varmasti siltä, miltä tämä on niinku alun perinkin näyttänyt, että vaikka värikoodi nyt ei ihan täysin sama ole, niin riittävän hyvä on tarpeeksi hyvä. Ja tässä on tosiaan sitten tämä takarattaan rataspakan osa. Jos joku tietää, niin kertokaa ihmeessä kommenteissa, koska mä aloin nyt vähän miettimään, että kuuluisiko tämän osan edes olla harmaa, että kuuluisikohan tämän sittenkin olla musta. Eli juu, tää oli tällainen projektivideo. Niin kuin ehkä saatatte huomata, mä kokeilin vähän erilaista lähestymistapaa tähän projektiin. Yleensä mä puhallan kaikki osat valmiiksi ja valmistelen maalausta varten ja sit kerralla maalaan kaikki. Mut nyt mä ajattelin kokeilla vähän tämmöstä taktiikkaa, että jos aina tekee yhden osa-alueen kerralla niin kuin alusta loppuun asti, niin nopeuttaisi se hommaa. Ja no, nyt on ainakin vanteet niin sanotusti mintissä. Eli mä hoidin nämä vanteet nyt eka, eli ensin ne puhallettiin, sitten ne maalattiin, nyt laitettiin vielä renkaat päälle ja nyt ne odottelee nämä vaan viimeiset laakerit ja jarrut tonne sisään. Eli kertokaa kommenteissa, mitä tykkäsitte tämän videon tyypistä, että onko tässä ideaa tehdä niin kuin jokaisesta osasta yksitellen vähän tämmöistä videoa vai pitäisikö se olla vaan yksi video, että nyt jakka puletaan, nyt maalataan ja nyt se on valmis. Vai mitä ootte mieltä? Kertokaa ihmeessä alakerran kommenttiosiossa. Nyt sitten täytyy vaan laittaa loppu mopo vielä kuntoon, niin saadaan nämä vanteet sinne alle pyörimään. Eli palaillaan joku päivä asiaan, kun saadaan Suzuki PV-projektia taas etenemään. Mä en lupaa mitään, mutta kyllä mä nyt on aika toiveajattelija, että mahdollisimman nopeasti saataisiin Suzuki taas tien päälle. Mutta juu, kiitos videon katsomisesta. Palataan asiaan.